Joo, Zastavan jatkohuolto jatkuu. Ostin uudet renkaat, eli 4 kappaletta tommosia kitkarenkaita ja sitten yksi tommonen kesärengas. Tavoitteena siis se, että saan autoon jotkut renkaat, millä voi ajella tarvittaessa ympäri vuoden, ja sitten yksi rengas vaan ihan varapyöräksi, kun tähän autoon ei oikein passeli varapyörää ollut. Se tsekkoslovakialainen Barume ei mahtunut tuonne paikkaan, ja ne nastarenkaat oli kyllä sen verran kauheat, että mä en niitä viittinyt laittaa edes varapyöräksi. Niin siinä nyt on jokunen rengas. Renkaat on kyllä kiinnostava aihepiiri, kun renkaat maksoi joku 270 ja sit asennus oli 70, että itse materiaalia ei maksa juuri mitään, mutta tuo työ on kallista. Ja nyt kun mä oon itse nämä renkaat, tai se yhden renkaan asentanut tähän autoon, niin ei se nyt edes ilman työkaluja nyt niin paha homma ole, että 5 renkaan asentamisesta nyt olisi kohtuullista velottaa 70, mutta vanhat renkaat. Täällä on Dotti-merkintä, eli valmistettu vuonna 0. Eli kun on hakkapelit NR08, niin se on vuosi 1980, eli renkaat on vanhemmat kuin auton ensirekisteröintipäivä. Mielenkiintoista. Varapyörä istuu hienosti moottoritilassa. Täällä ei ole kyllä yhtään liikaa tilaa, mutta sinne se mahtuu ja samalla mahtuu sinne tunkit ja pyörämoottoriavaimet ja varoituskolmiot ja talvivarusteet. Tää jää viimeksi kuvaamatta tää tyyppikilpi. Tässä tää punainen on 120, kun FSOssa se on L80. Tää eroa löytyy. Made in Jugoslavia. Eli tää ei oo FSO-tehtaalla tehty, kuten jotkut näistä saattaisivat olla. Mutta sitten laitan noin talvirenkaat nyt alle, kun on tuolla jo yöpakkasia täällä, niin voi sitten Zastiksella ajella, jos tulee yllättävä tarve pakkasilla autoilla. Vasen etu. Katsotaan, miten korjaukset on kestänyt. Raidetangon pää on ainakin kiinni. Täällä ei mitään isompaa öljyvuotoa. Laitteiston takaosa on kyllä vähän kostea. Joo, vetonivelen suojakumikin on paikallaan. Tää on itse asiassa toinen iteraatio sitä, mutta nyt se on näköjään pysynyt. Se on hyvä juttu. Eikä täälläkään muuten mitään ihmeempää, niin sitten vaan hankookkia alle. Joo, sitten täällä vasemmalla takana. Musta tuntuu, että tässä ei ole tää jarrurumpu ihan keskellä. On kai tyypillinen ongelma näissä, että jarrut vähän täristää tässäkin. Mä kokeilen pikkusen löysyttää noita pultteja ja katso, jos mä saisin tuon jarrurumun keskitettyä. Nyt kun täällä ollaan. Muuten hyvältä näyttää. Täällä on mun ruostekorjauskin vielä kestänyt. Ei ole alkanut vielä kukkimaan. Vähän se vielä kahisee, mutta kyllä se nyt pikkusen enemmän keskellä se rumpua. Toisella puolella toi ongelma ei muistaakseni ollut niin paha. Katsotaan, tarviiko tätä edes avata. Sen sijaan täällä on kyllä anteessa tää renkaassa aika paljon heittoa. No, hyvä, että saa uutta vannetta alle. Jaa, tämähän oli mielenkiintoinen homma. Täällä on tämmönen pykämä. Toi jarrurumpu ei ole mennyt perille asti. Siitä toi väpätys johtui. Eli jarrurumpu on liian pieni tai laakeri on liian iso, joten jommankumman kokoa pitää muuttaa tai vaihtaa oikeat osat tilalle.
Nyt kokeilen ensiksi muuttaa kokoa, kun se on ehkä nyt helpompaa tässä vaiheessa. No, alamella oli aika vähän jäärasi tuosta keskikehästä, niin kun tuonne laittoi rasvajäljet sen kiinni, niin jäi yhtenäiset rasvajäljet, eli kyllä mä nyt oletan, että se on ihan ok. Tässä on tätä ainevahvuutta sen verran paljon, että en koe kauhean isona ongelmana, että tuosta vähän ottaa pois. Ja sitten se pyöri vielä aika kivasti tämä laakeri tässä mukana koko ajan, niin siihen ei varmaan tullut epätasapainoakaan. Tämä ei myöskään kuumentunut ihan älyttömästi, eli uskon, että selvisin vielä laakeria vaurioittamatta. No niin, nyt tämä näyttää paljon fiksummalta. Todennäköisesti toimiva pyörälaakerin rälläköinti. Sitten vielä viimeinen pyörä. Nyt on Keski-Euroopan kitkat alla. Todella positiivinen vaikutus. Varmaan sillä pyörälaakerin hiomisella oli vielä isompikin vaikutus, mutta melutaso on pienempi. Ei mitään tärinöitä, ei siis yhtään mitään. Ja auto kulkee vaan jotenkin tosi miellyttävästi. Ohjaus on ihan ok ja kaikin puoli vaikuttaa kyllä siltä, että tämmöiset Keski-Euroopan kitkat on ihan sopiva tämmönen yleisrengas tämmöiseen sastava. Uskon kyllä, että voittaa vanhat Nokia NR:t kyllä ihan heittämällä. Varmaan myös kuivapidossa ja vesipidossa, että tossa kun oli niitä sateisia päiviä, niin noilla Nokian NR:illä kyllä muutaman kerran oli sellaisia urheilullisia ajotilanteita. Mutta ikä tekee, että renkaat oli 22 vuotta vanhat, niin sellaisia ne sitten helposti on. Mutta kokonaisuudessaan vaikuttaa siltä, että hyvä projekti ja hyvä, että mä huomasin sen pyörälaakerin ja jarrurummun epäyhteensopivuuden. Mä uskon, että se oli se syy, miksi edellinen pyörälaakeri oli heittänyt henkeensä, että siinä oli sama tilanne että se ei jarrurumpuun sopinut. Ja mullekin toi niinku myytiin sastikseen sopivana toi jarrurumpu, enkä mä, eikö siis pyörälaakeri. Enkä mä sit miettinyt asiaa sen kummemmin, että on. Niin olin sanomassa, että tossa oli tollanen pieni yllättävä yhteensopivuusongelma. Mutta hyvä, että nyt tuntuu kaikki rullaavan hyvin ja sit siellä vasemmalla takana ei samaa ongelmaa näkynyt. Kokonaisuudessaan kyllä nyt hyvä mieli. Nyt alkaa niin kuin kaikki olennainen ole tehty tässä sastiksessa. Sitten on vielä se vesivuodon korjaaminen ja vilkun merkkivalo ei toimi. Ja mitäs muuta tässä oli. Noin nyt on ne tärkeimmät. Ainakin tämän voisi pestää ja vahata jossain kohtaa tämän auto. Mutta ilo ajella sastavalla. Kun ajelen tässä kehä ykkösellä 80, niin kyllä kun ajelisi jollain uudemmallakin, että ei ole mitään vakaushämminkiä ja tämä melutasokin on aika kohtuullinen näillä kitkoilla. Että toi tiemelu ei ole mikään kovin jyräävä, että aika silleen samaa luokkaa tämä melutaso kuin se oli Space Starilla ennen niitä äänieristysremontteja, mitä mä siihen tein. Katsoitte tämän renkaan vaikka videonkin ja kanavastahan tosissaan saa laittaa tilausta, että mahdollistaa tubemassit sitten jossain kohtaa. Ostaa syksyä.